Sä menet, me mennään, te menette, ne menee. Mä tuun, sä tuut, se tulee, me tullaan, te tuutte, ne tulee. Tuuks sä illalla pelaamaan futista? En mä meen elokuviin. Kahville, syömään ostoksille, elokuviin, lenkille, kuntosalille. Milloin monelta sulle sopii? Käyks sopiks maanantaina? Entä keskiviikkona? Käyks 3:00? Mulle sopii tiistaina tai keskiviikkona. Mulle sopii 4:00. Se sopii, se käy, ei, se ei sovi, ei, se ei käy. Keskiviikkona mä en ehdi, keskiviikkona mulla ei oo aikaa. Käy, ei käy, sori mut mä en ehdi 3:00. Sä menet, me mennään, te menette, ne menee. Mä tuun, sä tuut, se tulee, me tullaan, te tuutte, ne tulee. Tuuks sä illalla pelaamaan futista? En mä meen elokuviin. Kahville, syömään ostoksille, elokuviin, lenkille, kuntosalille. Milloin monelta sulle sopii? Käyks sopiks maanantaina? Entä keskiviikkona? Käyks 3:00? Mulle sopii tiistaina tai keskiviikkona. Mulle sopii 4:00. Se sopii, se käy, ei, se ei sovi, ei, se ei käy. Keskiviikkona mä en ehdi, keskiviikkona mulla ei oo aikaa. Käy, ei käy, sori mut mä en ehdi 3:00.